Tänään on maanantai ja kello on vielä 10. Mä oon lähdössä äitin kanssa Ikeaan ostelemaan vähän jouluvarten tarjouluastioita mun veljen perheelle yömässä. Joten nyt lähdetään Ikeaan. Ja tänään on ihana, koska täällä paistaa aurinko. Täällä on ollut tosi synkkää varmaan viimeiset 5 päivää, joten nyt paistaa aurinko. Jee! Yeah. Ah niin näis, ei kun on näis. On nää ihan samanlaista. Nyt aikaa mun laittaa nää kaksinkertaisesti. Mä teen sen. Sit menu. Tänään testis musta maski. Ihanaa, kun paistaa aurinko. Vai mitä? Sulle. Vain sulle. Hei, tää on uutuus. Näin nyt kyllä tiiä. Tuolla oli tollanen harmaa. Tollanen jouluikkuna. Tai tollanen. Tällä se voisi tehdä kulma itekin. Nyt kotia kohti. Mä löysin kivan päiväpeiton ja viltin mun sänkyyn, niin mä menen heti laittamaan ne. Nyt mä ajattelin tehdä pienen Ikea-haulun. Eli esitellä kaikki ostokset. Mä ostin mun sänkyyn tällaisen päiväpeiton. Siinä on tollaista kukkakuvioa. Mulla ei siis nyt oo ollut päiväpeittoa, niin sen ostin. Tai siis äiti osti. Ja sit mä ostin tällaisen tummanpunaisen viltin sen kanssa. Sitten otettiin lakana 2 paria tollasta. Sit mä ostin meidän pipareille tällaisen. Tällaisen rasian ostin pipareille. Ja kynttilöitä. Sitten me ostettiin 2 tällaista servettitelinettä. Sitten mä ostin tällaisen hauskan puhelintelineen, maksoi vaan 5. Mä näytän kohta, että miten tää toimii. Ja sit me ostettiin vähän juttuja mun veljen perheelle, koska me mennään sinne jouluksi, niin täydennetään vähän niiden astiavarastoja. Niin me ostettiin niille tällaisia kulkoja, vauvalle ja Jamille tällaisia kulkoja. Sit me ostettiin mun veljen perheelle myös tällainen valkoinen pien tarjotin ja sit siihen tällaisia punaisia kynttilöitä. Niin saa vähän jouluna poltella kynttilöitä. Ja sit vielä muutamia tällaisia lasikulhoja, 2 tällaista pientä ja 2 isoa. Mutta siinä oli kaikki Ikea-nostokset. Nyt mä menen virittelemään tätä päiväpeittoa ja katson miten se istuu. Ja sit mä näytän teille miten tää toimii. Okei, tässä on siis tää puhelinteline. Ja sitten sen saa siihen näin. Katsokaa nyt miten kätevä. Tai sit jos mä haluan katsoa jotain, niin mä voin laittaa sen näin. Tämä oli täsmäostus.
Jee, näyttää niin paljon siistimmältä nyt, kun on tällainen päiväpeitto. Se on siis tällaista kuvioa ja toiselta puolelta tällaista raitaa, niin mä vähän käärin sen tosta. Ja sitten oli tää toinen viltti. Mä ajattelin laittaa kaikki piparit, mitä mä oon koristellut, niin tällaiseen purkkiin. Niin mun pitää tänään koristella vähän lisää. Nyt mä lähden kävelylle ja mä sain just ilmoituksen, että mun paketti on tullut postiin. Niin mä haen sen tässä samalla. Ja näytän sitten teille, että mitä mä oikein oon tilannut. Säkä et oo nähnyt. Nyt mä avaan tämän paketin. Mä siis tilasin Zalandolta Pull&Bearin sellaisen takin. Mä toivon, että tää mahtuu. Tää on tällainen. Tällainen takki. Tässä on tää vetskari, että se menee vaan tähän asti ja sitten tuolla toi vetskari. Tässä vielä vähän paremmin tää takki. Pull&Bearista. Mut mä tilasin tän Zalandolta ja maksoi vaan 20 euroa enää. Tästä takista vielä sen verran, että mulla oli siis Zalandon lahjakorttitilillä 16 euroa rahaa, niin mä maksoin postikuluineen tosta vaan 8 euroa, niin se oli ihan hyvä ostos. Mä kävin tossa vielä kaupoilla. Me mentiin mun isäpuolen kanssa ostelee äitille vähän lahjoja. Niin mä ostin itelle tällaiset supersöpöt porokorvikset. Nyt mä vielä pakkaan kamat, kun mä menen huomenna heti aamusta luistelemaan tohon ulkojäälle. Mun yksi kaveri tulee mukaan, niin ei tarvi yksin luistella. Mutta siinä oli tosi hyvä luistella, mä kävin viime viikolla parikin kertaa, niin menen vähän tekemään ohjelmaa ja ylläpitämään taitoja. Pitää kokeilla, ettei näihin ole tullut mitään jälkiä. Ne on pakattu. Mä jatkan vielä huomenna tätä videota, niin pääsette mun kanssa luistelemaan. Luistelemassa käyty, oli ihan superkivaa. Otettiin Linnean kanssa vähän kuvia ja videoita. Ja tuli hyvää matskua. Nyt mä ajelen kotiin ja mä ajattelin lopettaa tän videon tähän, mutta me nähdään sitten taas ensi videon parissa. Heippa!